Slide curlerilla pystyy tehdä muutamia erilaisia kiharoita, ja nyt mä ajattelinkin näyttää teille, että mitä mä luon itselleni vähän rokahtavamman juhlaluukin. Eli sen sijaan, että mä laittaisin tukan tänne raudan väliin, niin mä laitankin nytten, teen sillä lailla, että mä kieputan mun hiukset tähän ympärille. Ja laitan sen ihan lähelle tyveä, jotta mä saan vähän enemmän volyymia siihen tukkaan. Ja tässä mä lasken suunnilleen 10, pidän tätä rautaa paikoillaan ja annan ton hiussuorat vaan lämmetä tossa. Ja sen jälkeen ihan vaan päästän sen ja siitä tulee tommonen vähän rokahtavampi kihara. Päästän ne irti. Ja sitten mä stylaan tän juhlaluukin sillä tavalla, että ensin suihkuttelen tänne sekaan vähän tämmöstä hiuspuuteria. Hän tänne osioiden väliin. Noin. Ja toiselle puolelle. Taakse. Noin. Ja sen jälkeen mä vähän pöyhin tukkaani, että siitä tulee vähän tämmönen rockimpi ja saa enemmän volyymia tähän juhlaluukkiin. Eli ihan vaan sormilla tällä lailla aika vapaasti pöyhii. Ja tässä olisi nyt sitten juhlaluukki valmiina, eli nyt eikö juhlimaa.